Just, mutta kiva kun olette täällä. Sinä ihan lyhyesti. Siis mun nimi on Simo Gritenberg. Olen kuvataiteilija. Tekninen tausta myös. Tämä näkyy projekteissa, jotka teen. Ja asun Pohjanmaalla Pietarsaaressa. Niin sitten kun sain tiedä, että on tällainen talo, tieteen ja taiteen talo, niin tuli mieleen, että kun kerron, on Helsingissä, on huomenna työkeikka, mikä voisi yhdistää tähän reissuun. Niin tämä tuli mieleen, että voisi järjestää seminaari tai sitten keskustelaisuus samalla. Ja vähän astua pois niin omasta kuplastaan. Mä elän itse sellaista perhe-elämän Pohjanmaalla, ruotsinkielisessä kuplassa. Olisi kiva jutella vaan ympäristöisellistä. Ja Helsingissä käyn, niin en ole vähintään shoppailla, en kiinnosta, mutta vaihtoehto viettää aikaa. Ja otin teihin yhteyttä, tunnen Jannen ja Kristiinan. Sitten Jannen kanssa olen tehnyt jotain karuselliprojekteja. Mä tykkään just se Jannen sun tapasta, se leikkimielisyys mun projekteissa ja se hauskuus. Tekniikasta voi tehdä jotain hauskaa. Rohkaista lapsia kokeilemaan. Sellaista saat esittää itseäsi. Tietysti sitten ihan sattumalta, kun mä googlasin, mä en muista. Millä alkusanasta? Oliko aktivisti Helsinki? Nuori tai jotain yhdistelmää. Mistä sanasta? Niin muun muassa sun nimi. Laiva tuli esille ja ymmärsin, että järjestin aikoinaan sitä Ilmaveivi-kampanjaa. Joo. Kyllä sitä ja se on nykyään Climate Move-niminen toimija kanssa. Nyt mä oon ollut kanssa Elokapinasmessassa ja mä oon lukenut itse juristiksi taas, niin ei saa ollut niiden oikeutetuissa. Mun tykyään mä oon niin päivätöissä politiikassa ja oon itse myös poliitikko, kuntapoliitikko Helsingissä. Vasemmistolainen, vasemmistoliitosta. Aktivismi ja politiikka lupaa. Varmasti kuulla, miten niitä voi yhdistää jäljellä tavalla. Joo. Sitten Jessica, on kaksi tärtä, molemmat harrastanssia. Ja sitten se vanhempi tytär, niin hän tuli semmoista. Hän se jo seuraa sua varmasti sosiaalisessa kodissa. Niin mä ymmärsin, että on tanssia ja aktivisti. Joo. Jännä näkemistä. Joo. Kiva, kun pääsit mukaan. Sitten mä kävin Pietarsaaressa eräässä seminaarissa, missä Kristiina oli kertomassa taiteistaan otsikolla Roska ja kauneus. Joo, muistan sen. Niin se koskettiin mua myös syvästi. Myös se sosiaalinen puuttuvuus. Jos muistan oikein, niin olin kauppakeskuksessa tehty jotain installaatiota. Muun muassa. Joo. Sosiaaliset. Joo. Haluatteko itse kertoa lyhyesti itsestänne? Ja jos ajatellaan, että ollaan nyt tieteen ja toivon talossa, niin mikä ne sanat tuo mieleen? Aloitetaan Jannesta. Joo. No mä oon joskus ollut kunnallisvaaliehdokkaana, niin olisiko se mun ingressi ollut silloin, kun puolet äänestä tuli, mitä olisi tarvinnut sen jälkeen. En ole siis millään tapaa poliittisesti aktiivinen tällä hetkellä, enkä ole näköpiirissä, että olisinkaan. Jeesaa jotenkin poliitikkoja, jotenkin kivoja tyyppejä. Jopa yhtä kepulaista olen joskus jäänyt. Niin silloin, olikohan se tiedettä, taidetta, teknologiaa, taisi olla se läppämillä niin kuin homma rullasi. Ja sellaista mä oon niin kuin tehnyt, että siis se tiedetausta niin kuin,
tulee 10 vuoden takaa, jolloin päädyin monimutkaisten vaiheiden jälkeen työskentelemään matemaattis-fysikaalisten algoritmien parissa yrityksessä, missä olen itse asiassa vieläkin omistajana. Ja päädyin silloin vähän aikaa töihin NASAlle tekemään rekonstruktiomenetelmiä, tutkamatematiikkaa ja materiaalifysiikkaa. Sitten mä teen itse erityisesti valoteoksia. Viime aikoina on ollut vähän hiljaisempaa, mutta mulla on pari ideaa ja jääkaruselleihin yleensä liittyy valoteokset, mutta teen niitä myöskin muotoilijoiden kanssa. Olen tehnyt teoksia Stefan Lindforsin ja Pekka Jylhän kanssa. Ja sitten tällä hetkellä olen energia-alan sarjayrittäjä, kouluttaja, tietokirjailija, mediahörhe. Eli teen TV-hommia kanssa. Isoimpana projektina Ylen oma TV-sarja, semmoinen kuin Mahtikoneita ja ilmastoihmeitä. Löytyy Areenasta kaikki, jos haluaa käydä heti katsomassa, mutta Yle on ajanut niitä ulos tosi paljon ykköseltä, kakkoselta ja teemalta. Se on täällä ideana se suuria keksinnöllisiä asioita, millä tämä ilmastonmuutoshaaste hoidetaan. Ja sitten mikä siinä sarjassa on niin kuin kiva juttu, niin siinä on tämmöisiä niin kuin keksinnöllisiä hommia, eli energiasta hauskaa. Se olisi ehkä se niin kuin lyhin juttu. Jos mä pitäisi kahdella lauseella selittää, mitä mä oikein puhutaan, niin energiasta hauskaa. Se on oikein aika se homma. Mutta joo, tällä hetkellä niin aurinkoenergian parista työskentelee eniten. Ja koulutan alalle lisää ammattilaisia useammassa oppilaitoksessa. Ja sitten teen näitä mediahörhöilyjuttuja, joista isoimmat. Kesällä pitää aina ajaa Tallinnaan jollain urpalla välineellä. Olen ajanut sinne saunalautalla, kylpytynnyrillä Ville Haapasalon kanssa, aurinkosähkökäyttöisellä veneellä, kelluvalla sohvalla ja Intiani kanootissa vuoden pahimman myrskyaikaa 32 metriä sekunnissa. Silloin melkein kävi huonosti. Ja sitten talvella on tämä jääkaruselien sahaminen. Siitä on tullut iso jännittävä projekti. Jääkaruselleilla voi tehdä kaikenlaista kummallista, vaikka olen tehnyt maailman ainoan pyörivän jääkiekko-ottelun. Tulosta hauskaa. Mä oon katsonut sitä Mahtikoneita ja ilmastoihmeitä sarjaa myös. Siellä, jos ajatellaan toivoa, niin mun mielestä siellä on myös hieno se ulottuvuus. Että tarvitaan tietenkin muuta kuin tekniikkaa, mutta että tekniikkamuutosta tarvitaan myöskin. Mä oon muotoillut asian niin usein, että ei meillä oikeastaan mitään teknillistaloudellisia esteitä ole pitkään aikaan ollut, miksei me päästä kestävään energiajärjestelmään. Mutta energia ei vaan ole riittävän kiinnostavaa. Siis nythän siitä on tietysti tullut kiinnostavaa, mutta vähän ehkä semmoisista ilkikurisista syistä, niin kuin Ukraina, energiakriisi, ilmastonmuutos, kallis sähköhinta. Tosin tällä hetkellä, just nyt tänään se on huono argumentti, kun me pyöritään tuossa nollan molemmin puolin, mutta vuosi sitten niin se oli ihan kovakin argumentti. Yksi, mikä vielä lisäisin, niin mikä on mun mielestä keskeinen juttu, me puhutaan vihreästä siirtymästä. Mä oon tosi allerginen sille sanalle. Mun mielestä meidän kannata puhua vihreästä siirtymästä. Aluksi se oli vihreää. Se driveri oli se, että se on vihreää. Mut niinku, ja se koskee osin niinku liikennepolttoaineita, koskee yhä, että siellä on se vihreys niinku taustalla. Mut ei nykyään. Siis uusiutuva energia, ei sitä tehdä sen takia, että se on vihreää. Se on sivujuttu. Se tehdään sen takia, että se on fiksuin ja edullisin vaihtoehto. Ei polttoaine. Sen takia energiamurros on myös hyvä sana, koska se on tosi keskeinen homma, että pienetkin sähkönkäyttäjät, pienetkin energiakäyttäjät voi olla mukana energiabisneksessä, kun aikaisemmin vaan kiinteistöihin on vaan kärrätty energiaa erilaisilla muodoilla. Kottikärryillä, hevoskärryillä, kaasuputkella ja raha menee toiseen suuntaan, mutta nyt tilanne on eri. Juuri tämän pitäisi niin kuin päästäkin, että se olisi se uusi normaali ja se, että tarvitsisi olla niin kuin aina hirveä poliittinen kamppailu, että mitä energiaa, siis se pitäisi olla vain normi, että kai tämä on uusiutuva, totta kai tämä energia on niin kuin tehty sillä lailla, ettei tämä romahda tämä planetaarinen järjestelmä. Mutta on niin kuin vielä isossa kuvassa aika isojen poliittisten kamppailujen takana. Ei ehkä Pohjoismaissa, ehkä kohti EU-sakaan, just kun on järkevää tehdä sähköllä, mutta silleen globaalisti fossiileihin investoidaan vielä ihan liikaa, ja se on ihan liian kannattavaa edelleen.
että jotenkin oltaisiin päästy jo silleen ennäs konfliktiin sille puolelle, että kaikille kelpaisi argumentti, että on fiksua tehdä noin. Niin mä ihan selvästi niin varastin tämän puheenvuoron, kun piti esitellä lyhyesti. Sitten mä rupesin lörkkäilemään kaikenlaista, mutta mä oon tällainen, lyhyesti. Palataan tähän. Mä oon yhden asian tähän lisää, koska eilen oli mainio uutinen. Että investoinnit aurinkoenergiaan ylitti investoinnit. On ylittänyt just nyt karvan verran, ylittänyt investoinnit öljyyn. Ollaan murroksessa. Mitäs Laura ajatteli sitä ilmastoveinikampanjaa? Mä luin joku vanha artikkeli yhdeltä, niin lähtikö se niin ilmastoahdistuksesta ensin se drive tai spin projektiin? Se lähtee ehkä semmoisesta pettymyksestä systeemiin, että jotenkin niin kuin, mä oon ollut tämmöinen jotenkin aktivistihenkinen tyyppi, niin kuin muistaa pienet pitään, mutta mä oon jotenkin sitten ne mun hankkeet on ollut yleensä sellaisia, että apua maailmassa on köyhiä, apua maailma on epäreilu, siis tällaisia niin kuin enemmän ihmisiin liittyviä. Silloin kun tuli pakolaisia 2015, niin mä olin jälkeen sille koteja ja mitä kaikkea tällaista. Mutta sitten mä ajattelin niin, kuin niin että tämä ympäristöhomma on niin kuin, jotenkin, se on jollain tasolla varmaan hoidossa ja sitten tämmöiset biologit ja ekologit voi varmaan niin kuin hoitaa sitä. Mutta sitten kun siinä tuli se niin kuin, 1,5 asteen raportti IPCC:ltä, joka Suomessa breikkasi tosi hyvin, niin sitten se jollain tavalla, niin kun, en mä vieläkään osannut sitä selittää, että miksi se oli sitten jotenkin erilainen uutinen kuin kaikki muut, mitä mä olin sijasti lukenut. Ja sitten siinä tuli vaan semmoinen hirveä pettymyssysteemi, että okei, tämä millään tavalla hanskassa tämä homma, ei edes Suomessa, saati sitten globaalisti. Ja sitten myös semmoinen epäluottamus kaikkiin olemassa oleviin, niin kun, mikä ympäristöjärjestö ei kelvannut mulle. Mä olin sillä, että on kaikki niin kun, jos tämä kaikki olisi olevaa niin kuin tehty ja mikään ei ole niin rakkaistuuteen, niin mä teen itse paremman. Ja sille, että mä teen tämän vaikka yksin. No eihän mun tarvinnut tehdä sitä yksin, kun sitten kun mä olin vaan autannut sen, että nyt muuten lähtee Suomen iso ilmastokampanja, postannut sen just omaan Facebookiin, niin satoi ihmisiä heti. Ja ei mun kavereita enää, vaan sitten se sana lähti heti jotenkin kiiriin. Ja tosi nopeasti se ei ollut enää mikään mun yksilöprojekti, vaan sitten se oli niin kuin sellainen. Se on edelleen maailman hienoimpia kokemuksia, just koska siitä lähti ihan oikea massa juttu liikkeelle. Et sitä tehtiin niinku yhdessä ja mä olin yksi siitä joukosta. Mä olin vaan se, joka oli niinku nepannut se idea liikkeelle, että nyt tehdään. Ja sit meillä oli niinku, 8 kuukautta se kesti se kampanja. Niin tosi intensiivistä sellaista joka suuntaan markkinointia, joka suuntaan niinku sellaista kasvamista, laajenemista. Siinä sen meidän viestin kanssa. Meidän viesti oli siis aika ylseä ja tekninen. Me haluttiin, että Suomi EU-puheenjohtajuuskaudella keskittyy painottamaan ilmastopolitiikkaa ja pitää saada päästövähennystavoitteet kiristettyä. Mutta toi jäi ehkä sitten, niin kuin, sit pääjutus tulikin vaan se, että tämä ilmastoasia on niin kuin ihan kaikkien asia. Kun me saatiin siihen kampikseen messiin niin kaupunkeja, kaikki Suomen yliopistot, kaikki yrityksiä, tosi paljon yksityishenkilöitä, Sauli Niinistö ottaa kantaa siihen. Ja me saatiin meidän tavoitteita myös hallitusohjelmaan. Et siitä tuli niin kuin sellainen suomalaisen kansalaisyhteiskunnan tosi iso juttu. Ja sitten sen jälkeen, sen kampiksen jälkeen, mulla on tullut sanoa erinäiset toimittajat, että tämä kampanja myös muutti sen, että miten Suomessa puhuttiin ilmastosta. Et siihen mennessä se jotenkin oli sitä, että tämä on niin kuin, yksilöt voivat vaikuttaa tähän asiaan tietyn verran ja oma elämäntapaa pitää nyt katsoa, oli nyt elämäntapatestejä ja tälleen, mutta se niin kuin jotenkin vei sen politiikkaan sillä tavalla, että jotenkin elinkeinoelämä ja sitten ammattiliitot ja firmat jotenkin rupesi silleen katsoa, että miten tämä oma toiminta joko pahentaa tai helpottaa tätä asiaa. Silleen, ja sitten mä oon niin kuin tosi ylpeä näin jälkikäteen, mutta toi ei ollut semmoinen seuraus, mitä mä ajattelin, että siitä niin kuin syntyy, kun sen aloitti sen homman. Mutta tässä pitkä vastaus kysymykseen, että lähtikö ahdistuksesta, niin juu lähti, kyllä. No, kyllä. Tekemisen kautta. Joo, ei mulla ollut mitään vaihtoehtoja siinä. Siis, että ei mulla ollut mitään muita niin kuin sellaisia. Omassa päässä ei ollut muita vaihtoehtoja, kun alkaa itse toimia
vaan sitten no, mä nykyäänkin siis edelleen niin teen samoja asioita parissa töitä, sen takia mä oon politiikassa, sen takia mä oon niin kuin, olemaan lisänneet areenoita, mutta se jotenkin, miksi mä teen mitään toimintaa, niin se lähtee siitä samasta ymmärryksestä, että on tämmöinen iso ympäristökriisi, ekokriisi, joka edellyttää niin kuin, muutosta tässä meidän kollektiivisessa elämäntavassa. Ja muutokset on niin kuin tuotannossa ja taloudessa ja kulutuksessa ja ihmisten mielessä ja näin. Mutta jos Jannella on niin kuin tollainen, että teknistaloudellisia esteitä tälle kaikelle ei ole, niin samaa mieltä ei olekaan, mutta missä niin kuin on tässä koko ajan niin kuin törmää siihen, että ne esteet on niin kuin ihmisten mielessä ja sitten siinä, että tietyllä porukalla on niin kuin taloudellinen intressi säilyttää tämä nykyinen malli. Että on investoitu aika paljon rahaa, erinäiset erinäiset yksityiset rahaa siihen tähän nykyiseen infraan ja joku ottaa niin kuin takkiin. Sitten kun näistä pitää, niin kuin, pitää alkaa ajaa nämä hiilivoimalat nyt ajassa etuajassa, niin kuin Helen on tehnyt Helsingissä, mitä myöskin on ollut siis niin kuin kannattamassa. Ja tosta, niin kuin, tästä niin kuin intressiristiriidasta, että kenen pitää maksaa tämä kaikki, niin mä oon sitten tehnyt mun graduun vaikka sinne oikeikseen, että miten se sitten menee. Koska näitä keskusteluja meidän pitää käydä tässä niin kuin tämä vuosikymmenen, kun me tehdään tätä siirtymää. Ja sellainen tosi tyypillinen mekanismi. Miten tähän voi niin kuin suhtaudutaan. Kaikkihan on siis periaatteessa tiettyä poliittista ryhmää lukuun ottamatta, niin on sitä mieltä, että joo, että homma hoidetaan, ei mitään. Mutta sitten jos lähdetään niin katsomaan, että miten se hoidetaan? No se hoidetaan 2050, ei ole mitään välitavoitteita. Joo, on tosi tärkeä asia, tämä pitää hoitaa kondikseen, mutta ei hoideta sitä ihan vielä. Et siirretään nyt vaikka sen verran niin kuin eteenpäin, että se ei tavallaan mun tontille tule tämä. Ja se oma investointi ehtii niin kuin maksaa itseänsä takaisin, joka investoitu tyypillisesti ajatellen, että voidaan vielä jatkaa tätä. Ja se, mikä se on kurja, niin tämä retoriikka puree. Se on niin kuin ihan järkyttävää. Joo, ja siksi tarvitaan aktivistia. Mietin. Jessica tuli mieleen, että onko se edes mennyt aktivisti Emma Goldman, joka sanoi aikoinaan jotain, että jos ei saa tanssia, niin en ole mukana sellaisessa revoluutiossa. Ehkä ihan täsmälleen noin, mutta suunnilleen. Mä ajattelin kans, että kun on ollut tietoa ilmastonmuutoksesta ja muuta, niin pitkään ja kuitenkin tapahtui niin hidasti, että miten voi, onko taiteessa menetelmiä tai joku. Tanssin kautta. Joo, on. Ja on ja ei. Tai ehkä mä voin silleen lyhyesti kertoa, että mä oon niinku itse just silleen ehkä 3 vuotta sitten niin kuin jotenkin ollut silleen just herännyt siihen semmoiseen ahdistukseen, että ei saatana, että nyt en mä voi jatkaa niin kuin tätä jotain tai taiteilijan hommaa. Nyt pitää tehdä aktivismia ja nyt silleen ei mitään kivaa, eli mulla oli tosi tällainen. Ja sitten niin jossain vaiheessa tai oikeastaan yhden kirjan kautta, semmoinen kirja kuin Vallankumouksen asennot, niin siellä jotenkin puhuttiin siitä, että miten tähän ehkä työväenluokkaista taidetta tai jotenkin, että miten niin kuin, tehdä ylipäätänsä vallankumouksellista taidetta ja minkälainen se asento on. Sitten siellä oli joku sellainen niin kuin, lause, missä just niin kuin, puhuttiin siitä, että se asento pitää olla hyvä. Ja näin, niin ehkä mulla on mennyt mun oma niin kuin toiminta just jonkun semmoisen päätöpahkaa kautta, niin nyt niin kuin, tai mä tulin tännekin ehkä enemmän kuuntelemaan, että mä olen vähän siirtynyt se mun toiminta ehkä semmoisen, että mä oon niin kuin alkanut tarjoa jotain ilmasta harrastustoimintaa, koska sekin on niin sikka kallista ja ihmiset ei niin kuin pääse jotenkin mihinkään silleen niiden ruumiillisuuksien kanssa jotenkin rauhoittuu tai miettii sellaista, niin on vaikka semmoista nyt paljon, tai koolle kutsun jotain korispelejä tai jotain tanssitunteja tai tavallaan sellaista myös niin kuin palauttavaa toimintaa. Ja sitten kans just niin kuin kohdistetusti vaikka aktivisteille tai niin kuin tällä tavalla. Mun mielestä se on ollut semmoista hyvää taidetoimintaa, joka niin kuin tukee sitä semmoista jotain ehkä myös tosi uuvuttavaa työtä jotain tämän tyyppistä. Sitten mulla on ollut paljon myös niin kuin ihan silleen esityksiäkin, jotka kritisoi niin kuin tätä taidemaailmaa, mikä on tosi porvarillinen ja just semmoinen tavallaan, että sinne jotenkin
gallerioihin ja teattereihin mennä ja harjoittaa jotain ihan tosi ihmeellistä kehollisuutta. Jotain sellaista, että nyt tullaan tänne ja sitten hetki tarkastellaan jotain ja mennään takaisin. Mutta jotenkin, että kun se taidekin voi olla osa sitten tuollaisen yhdessä tekemisen kautta, tai on se sitten ihan missä vaan muodossa, että se voi tavallaan niin kuin jotenkin harjoittaa meidän kehoa semmoisiin yksin tai yhdessä toimimisen tapoihin, missä, mitkä niin kuin, tukee jotenkin sitä muutosta kohti, mitä me ollaan menossa. Jotenkin sitä mä oon miettinyt paljon ja myös mä oon niin kuin, ylipäätänsä käyttänyt aika paljon aikaa just kaikkien lippujen ja niin kuin, maksujen kritisoimiseen ja sitten kans, niin kuin, mikä on ihan sika tärkeet. Kaikissa töissä, mutta silleen taidetöissä tulee jotenkin erityisesti esiin, kun siihen tavallaan se taidetyö, sen työn voi määritellä ihan miten vaan, ja työajat voi, se kai työryhmä voi tavallaan itse päättää kaiken niin kuin siitä, että miten työskennellään, ja onko se kivaa vai onko se paskaa, ja sitten aika usein se on silti paskaa jostain syystä, niin sitten siihen ehkä, että toikin on niin tavallaan tosi ydinjuttu, että miten me toimitaan, miten me työskennellään, miten me ollaan vuorovaikutuksessa toistemme kanssa, niin sitten esimerkiksi oli semmoinen työryhmä, missä meillä oli dance breaks aina väliin, jos oli liian jotenkin kiittäneet keskustelussa dance breaks. Vähän tanssittiin just vähän silleen chillas. Jatkaa. Tai jotenkin, että se on niin paljon hyviä pieniä työkaluja, mitä on löytynyt kanssa oman mielisuuden tutkimisen kautta niin ylipäätänsä. Vaikka aktivismiin toi ihan mukavaa. Niin tärkeässä ruumillisuus kuin ajassa, missä eletään. Digitalisaatio, olla niin kuin taivoissa ja päässä niin paljon, mutta unohtuu se kehon, että jotenkin tuntuu. No, mä esittelen itseäni tällä tavalla, että mulla on siis taidekoulutus ja elokuvan koulutus, ja mä oon tehnyt kaikenlaista elokuvan puolella. Mutta sitten siirryin ja olin työskennellyt kehitysmaissa, ja sitten siirryin pikkuhiljaa pakolaisteemoihin joku 15 vuotta sitten. Ja aloin kehittää ison tämmöisen pakolaisuuteen liittyvän tilatalousprojektin, joka sitten valmistui 2011. Ja se oli taloudellisesti tosi niin kuin, rankka projekti ja monella tavalla, kun se oli monta vuotta kestävä hanke. Ja mä olin aivan uuvuksissa siitä. Ja sitten mä läksin mun pojan perheen luo Meksikoon niin kuin, toipumaan tästä pitkästä projektista. Ja sitten mä siellä kävelin ja mä huomaan, että joka puolella on tuollaista muoviroinaa, erityisesti pullojen korkkeja. Ja kun mä olin niinku siitä väsymyskoomasta herännyt, niin mä aloin sitten kerätä niitä pullojen korkkeja, satoja ja satoja pullokorkkeja, ja lasten kanssa kerättiin niitä. Ja sitten mä yhtäkkiä niinku, näiden kirjavien värikkäiden esineiden kautta mulle yhtäkkiä niinku avautui tämä muoviroinan määrä maailmassa. Et mun piti ensin, että mä en ollut niinku normaali keskivertokansalaista niin kuin tiedostavampi ihminen ympäristökysymyksissä, mutta yhtäkkiä ne pullonkorkit niin kuin herätti mut näkemään koko tämän muoviproblematiikan maailmassa. Ja sitten alkoi syntyä ajatus niin kuin työstää teoksia nimenomaan näistä pullojen korkeista, niin kuin 10 000 pullojen korkeista, ja tuoda ne ihmisille, että kattokaa, että tämä on roskaa, tämä on meidän pois heittämään roskaa. Tämä on meidän maahan heittämään roskaa. Ja sitten samaan aikaan, nyt mä tulin Suomeen ja samaan aikaan mä sitten kuulin semmoisesta, että esimerkiksi Turussa järjestetään tällaista Aurajoen putsausta, että sukeltajat, vapaaehtoiset sukeltajat kerran vuodessa tekee tämmöisen kampanjan, että ne pienen pätkän Aurajokeen putsaa sukeltamalla. Että ne sukeltaa sinne pimeään mutaseen veteen, ja käsikopelolla tuo sieltä pintaan kaikkea roinaa. Ja mulle tuli semmoinen olo, että hei, että mä haluan tehdä niin kuin installaatio näistä roskista. Ja niin se sitten toteutui. Ja se ensimmäinen iso installaatio oli semmoinen, että siinä oli muun muassa 60 polkupyörää. Plus kaikkea mahdollista roinaa.
mitä sieltä Aurajoesta tuli. Ja sitten sen jälkeen mä olen joka vuosi ollut sukeltajien kanssa tekemässä näitä installaatioita. Ja se mikä mua niinku tässä roskassa, niinku mun sen esitelmän nimi oli Roskaa ja kauneutta, niin mikä mua niinku kiehtoo visuaalisesti, koska se on niin hurjan näköistä ja luontaan työntävän näköistä ja haisevaa se roska, mitä sieltä tulee. Et sehän ei ole puhdasta, vaan se on semmoisen sedimenttikerroksen peittämää, haisevaa, inhuttavaa roinaa. Niin et se kiehtoo mua niinku se rumuuden kauneus, mutta sitten mua kiehtoo, niinku, mut se kauneus yksistään ei ole se syy, miksi mä teen näitä roskainstallaatioita, meriroska, vesi, sukelletun roskan installaatioita tai näitä muovi-installaatioita. Et silloin kun se kauneus kohtaa jonkun huoliasian, kun mä monta kertaa sanon, että mua ajaa työhön huoli ja leikki, ja, niin et silloin kun nämä materiaaliset asiat kohtaa jonkun isomman kysymyksen, ja tässä sukellusinstallaatioissa mä ajattelen, että, tai mä toivon, että kun sieltä nostetaan se haiseva roina ja asetetaan semmoiseen niin kuin katsottavaan muotoon tai ihmisiä koskettavaan muotoon, esteettiseen muotoon sinne rannalle, niin että ihmiset, tai mä kuvittelen, tämä on kauhean semmoista idealistista ajattelua, mutta mä kuvittelen, että joku ihminen ainakin ajattelee, että kun nyt tuosta pienestä pläntistä on nostettu päivänvaloon noin paljon niin kuin huonoja asioita tai pahoja tekoja, jotka on ollut niin kuin piilossa, niin mä ajattelen, että se installaation näkeminen ja sen prosessin näkeminen ehkä käynnistää ihmisissä tämän prosessin, että mitä muuta siellä on piilossa tai mitä muuta tässä maailmassa on piilossa tai tässä yhteiskunnassa tai tässä kaupungissa on piilossa, jota voisi niin kuin nostaa sieltä näkyville. Et se on niin kuin se mun semmoinen niin kuin liikkeelle paneva voima, kun se yhdistyy sit siihen niin kuin visuaaliseen esteettiseen juttuun. Ja samalla tavalla nämä mun muoviteokset, jotka on ollut esimerkiksi semmoinen jättiläismäinen muoviroskasta tehty kattokruunu, semmoinen 3 metriä korkea ja yli 2 metriä leveä, 3 metriä leveä, niin et se on vaan meidän arkista roskaa. Että no, ajattelen, että kun ne on tuotu yhteen esteettisessä muodossa, niin se pistäisi ihmiset niin kuin hoksaamaan sen, että kuinka paljon sitä roskaa meillä kertyy. Koska sitä ei näe, kun se menee heti roskiin, niin sitä ei koskaan niin kuin nähdä. Mutta se pitää tuoda niin kuin isossa määrässä esille, niin se on niin kuin ollut mun tehtävä. Näin mä ajattelen, että mun niin kuin tavallaan kutsumus ja mun niin kuin semmoinen moottori, että mun täytyy, kun kukaan muu ei tee sitä, niin mun täytyy tuoda se esille. Vaikka kuinka monet taiteilijat tietenkin tekee tätä ja tuoda niin kuin se niiden esteettisten elämysten kautta niin kuin ihmisille tietoisuuteen. Ja niin, että tämä on, että joo, tässä oli nyt niin kuin mun semmoiset perusajatukset. Mä oon tällä hetkellä niin kuin tuhoamassa paljon niitä töitä, koska mä en voi varastoida niitä ikuisesti, mutta mä oon kirjoittamassa semmoista kirjaa näistä installaatioista. Ja se mun täytyy sanoa, että mähän en ole yksin tehnyt näitä, vaan kaikessa olen tehnyt yhteistyötä yhteisöjen kanssa, kuten ne sukeltajat. Tai sitten sadat koululaiset on tehnyt minun kanssa näitä projekteja. Ne on tehnyt pieniä osia näihin mun moniin projekteihin. Että mä oon aina niin kuin tavallaan riippuvainen siitä, että minulla on näitä yhteistyökumppaneita, joiden kanssa sitten tapahtuu ajatusten vaihtoa ja varsinkin koululaisten kanssa se on ollut kauhean tärkeitä kohtaamisia ja koulujen kanssa, että puhutaan ympäristökysymyksistä, puhutaan muovista, puhutaan niin kuin järkevästä kuluttamisesta ja niin edelleen. Että se ei ole vaan sitä tekemistä, vaan siihen liittyy sitten muita kysymyksiä. Jännä, jos niitä roska voi olla kaunis. Odottavalla jotenkin, vaikka mä käytän itse paljon kierrätettyä materiaaleja kanssa. Ja mä ajattelen sitä
etua kanssa, kun on ilmaista. Joo. Kun elää apurahalla, että ei ole ylimääräistä. Laittaa materiaaliin, niin, niin jos käyttää roskaa tai kirjoittaa materiaaliin, niin voi tehdä mitä vaan ja kokeilla ideoita. Ja silloin, kun se iso pakolaisinstallaatioprojekti, tilataideprojekti loppui, niin silloin mä vannoin, kun mun piti raportoida sitten isojen rahojen määrien käytöstä eri suuntiin, niin silloin mä vannoin, että nyt mä teen vaan ilmaismateriaalista, että mä en enää kestä tätä taloudellista niin painetta, että mä oon vastuussa 200 000 eurosta että, ja sen raportoimista. Ja minusta päätin, että nyt tästä lähtien, ja niin mulla onkin sit ollut lähes ilmaiset materiaalit kaikki nämä vuodet. Millaista palautetta tulot huomaavat, kun ihmiset saavat semmoisen elämyksen, että eureka, että en tiedä, että tämä on paljon. Joo, kyllä. Ja koska ne on niin, ne teokset, lukuun ottamatta näitä sukellusteoksia, niin ne on aika semmoisia värikkäitä ja hauskoja, että ne ensiksi näyttäytyy niin kuin värikkäänä, ihanana, innostavana juttuna, ja sitten kun menee lähemmäksi, niin tajuaa, että mikä se materiaali on, mistä se on tehty, ja sitten sit alkaa niinku se pohdinta, että voi Herran Jumala, että tässähän on niinku tuhansia korkeja, tai että ihmiset alkaa niinku sen määrän kautta niinku oivaltaa sit sitä probleemaa. Mutta ensi vaikutelma on aina niinku se semmoinen värikkyys ja ilo. Mm. Et se on vähän niinku katsojan huijaamista. Niinku karkkikaupassa, että pitää värikkäillä karkeilla huijata lapset sinne karkkiputkien äärelle. Mutta eikö toi ole ihan oikea ajatus? Tai siis silleen, jos vetää siitä vielä seuraavan kierroksen, värikästää karkkikauppaa ja huijaus, mikä jälkeen paljastuu, että apuotaan roskaa. Mm. Mutta eikö se pointti just ole, että ei meidän pitäisi kohdella muoviakaan niin kuin roskaa, vaan arvokasta materiaalia. Kaikkia pitäisi käyttää loputtomasti uudestaan, ettei sitä tarvitse niin kuin tuottaa lisää. Ja näin tuosta voi vetää vielä silleen, että kaunista rumaa ja taas kaunista, koska se on arvokasta se mitä tavaraa, että niin kaikki tämä on tosi arvokasta, eikä tämä ole niin sellaista, ei vaan heittää pois, ei pidä heittää pois. Ja tietyissä tuotteissa, että muovi onhan silleen hyvä materiaali. Se on tosi hyvä materiaali. Mutta sitä ei oikeasti ole varaa niin heittää yhtään minnekään, vaan käyttää ikuisesti uudestaan. Ja sitä käytetään liikaa tietenkin, että voisi vähentää. Niin, että pidä tehdä lisää, ei tiedä absoluuttisesta määristä. Kyllä tässä vain kiertoo, tai että 6-7-8 kertaa sen tavallaan voi käyttää uudelleen, ja sen mä sitten aina kerron, että tämä on tavaraa, joka on ollut menossa roskiin, mutta jotka on siitä roskiinmenovirrasta niin kuin kaapattu sivuun ja käytetty. Tuli mieleen tuosta, kun sä sanoit, ja säkin taisit sanoa, että jotenkin kukaan muu ei tee, jos mä en tee. Ja mullakin on ollut varmaan kaikilla niin kuin jossain mielessä joku tollanen. Ja se on niin kuin, ja onhan se niin kuin silleen tällainen joku kutsumus. Tai se on niin kuin tosi, tai mun mielestä se on parempi kuin se, että okei, nyt kaikki muutkin tekee tollasta, niin mullakin on paine nyt jotenkin osallistuu vaikka tähän kapitalistiseen kulttuuriin tai näin. Niin on se parempi, että se on se kutsumus, mutta sitten se saattaa helposti. Mä oon niin monesti todistanut sitä ihan omassakin käytöksessä jossain. Just vaikka jossain elokapinan jossain niinku kokouksessa, että kun alkaa tuntua siltä, että mua ei voi korvata. Että mua silleen, tai mä oon tarkastellut tuolla jonkinlaista vallankäyttöä ehkä sitten jossain ryhmissä, missä työskennellään ja toiminnan parissa, niin just silleen, että mulla on nyt niin paljon infoa tästä ja mä osaan tämän, mulla on nämä asiat niin käsissä, niin mä en mä voi niinku, että ei, että kyllä mä pystyn tähän, ja sitten tavallaan sitä kautta ajautuu käyttää sitä valtaa luultavasti väärin ja tavallaan jatkaa sitä samaa kulttuuria, minkä takia ollaan siinä tilanteessa. Tai ei sille ikinä tule, mutta se on hauska, se aina toistuu. Että kukaan muu ei tee, niin sitten mä teen.
Tai jotenkin, ja sitten jos sehän jää kiinni, niin sitten tavallaan sit siinä tapahtuu yleensä jotain sellaista järkyvää. Meillä oli ehkä sille ilmastoveivis oli, tai jotenkin toimeni intuitiivisesti tosi hyvin, että vaikka mä aloitin sen, mulla oli siinä vaiheessa sellainen fiilis, että ihan sama teen sitten yksin ja näin. Mutta sitten sinne kuitenkin niin me rakennettiin sellaiset päätöksentekorakenteet ja kaikki tiimit silleen, että pystyin sitten siinä loppuvaiheessa, kun sairastuin, niin olin vaan sitten pois ja kaikki niin muut hoisi sen jutun. Ja sitten oli ihan ilmiselvää, että ei mua tarvii silleen just, että mä oon korvattavissa. Mutta sitten taas, että kaikki ei mennyt täydellisesti siksi, että sitten kuitenkin moni teki liikaa minä mukaan lukien, että piti jäädä pois just siksi. Mutta just toi, niinku, mä oon samaa mieltä, että toi on niinku vaarallinen kela, että itse on korvaamaton tai tekee vaikka yksin tai näin, mutta et jos saa jonkun inspiksen tai saa jonkun semmoisen, että mun on pakko tehdä tää juttu, niin se ei välttämättä johda siihen, että sit jotenkin tarttuisi siihen ja ei vaikka. Niin kun, mun mielestä ehkä kauneimpi ja hienompi juttu, mitä sen kampiksessa oli se, että niin moni ihminen kasvoi siitä niin kun ottaa sitä, että jakaa sitä vastuuta. Ja kaikkea pitää kysyä kaiken muilta, jotka oli messissä, että ajattelee ehkä samoin. Mutta sitten taas taiteessa, niin tavallaan sillä tekijällä esimerkiksi minulla, niin mullahan on se lopullinen niin kun vastuu siitä, että kaikki muut, joiden kanssa on niin kun tehnyt niitä, niin ne ei ole vastuunkantajia. Vaan että se on niin kuin taiteilijan päätösvalta tässä projektissa, niin se on minulla. Että nämä ei ole semmoisia projekteja. Siis olen tehnyt muukinlaisia juttuja, mutta näistä, mistä mä nyt puhun, niin ne on ikään kuin minun töitä. Että niistä kannan niin kuin kokonaisvastuun. Sitten on erikseen, kun me esimerkiksi tehtiin tämmöinen, tai pistin liikkeelle semmoisen Roskalava-paviljongin tuonne Kansalaistorille, vai olisiko sitten 8 vuotta sitten, ennen kuin Hoodia alettiin rakentaa, niin se oli taas semmoinen yhteisöllinen projekti, jossa sitten, joka lähti semmoisesta ihan pienestä kutsusta Facebookissa liikkeelle, niin kuin siihen sitten tuli hirveästi ihmisiä messiin, ja me tehtiin semmoinen niin kuin kaikista roskamateriaalista semmoinen vajaan kuukauden mittainen yhteinen olohuone siinä Kansalaistorille, mihin ihmiset sai tulla touhumaan kaikenlaista. Ja se oli sitten taas semmoinen just, että kenellä on vastuu ja kuka ajaa itsensä piippuun ja kuka on korvaamaton ja kuka on korvattavissa. Ja nämä kysymykset tuli siinä. Tärkein just tämän jaettu vastuu, se on tärkeä. Keskustella siitä. On itse. Kuulostatte, että te teette kaikki aika sosiaalisia projekteja. Olen itse hieman introvertti ja ujoin, että tein yksin aika paljon. Ja kerrot sitä Jessikasta sitä, että just niin, olen joskus ollut se tunne kanssa, että jos joku muu ei tee, niin pitää tehdä. Että jos joku muu ei kirjoittaa, niin minun pitää kirjoittaa. Ja sitten tulee aika raskasta tietysti. Mitä parempi tehdään, niin kuin, joo. Siitä tulee raskasta, jos ei muista pyytää apua. Tai siis sehän on ihan mahtavaa, jos tulee joku idea ja sitten on silleen, jes mä teen tämän, koska sillä ihan se moni idea vaan hautautuu, koska on kaikkea muuta. Mutta sitten se avun pyyntö on tärkeää. Ja sitten mä oon itse ehkä just sen takia, että vaikka tämä ekokriisi ja ilmastokriisi ja niin kuin, koko tämä sosiaalinen katastrofi on niin kuin, siihen liittyy myös niin kuin, fasismi ja äärioikeistoa näin, ja sitten ehkä jotenkin harjoittanut jossain omissa taideprojekteissa, vaikka se on tavallaan tosi pieni just areena niin kuin tehdä tätä, mutta toki siis kaikkialla muuallakin elämän osa-alueilla, niin just sellaista, että mä en niin kuin, harvoin on tilanteessa, missä mulla on yksin ainoastaan vastuu jostain asiasta, vaan se yritetään niin kuin, aina yritän jakaa sitä ja pyytää apua, ja sitten yleensä siinä tulee just sellaista, että estetiikkamieltymykset, niin kuin, niistä tulee jotain niin kuin sellaista, että ne kolahtaa yhteen, mutta siitäkin on ollut silleen harjoitellut, vaan että ok, että no oikeastaan kaikista paras antifasistinen ratkaisu on tähän se, että tämä ehkä näyttää nyt vähän sitten rumalta, tuossa on toi vihreä ja toi punainen, mutta
ainakin tämä on niin kuin, kaikki meidän työryhmän jäsenet on silloin niin kuin, saanut sen, mitä ne halusivat sinne. Eikä silleen, että nyt leikataan pois sun idea, koska muuten tästä ei tule ehkä kokonaisuus. Ja niin kuin tälleen. Mm. Niin sitten jotenkin ehkä miettinyt niin tuollaisiakin teemoja. Niin kuin taidetilla ihan mitä vaan nyt tehdä sen. Mut mainitsit aluksi tuon, ehkä molemmat mainitsit sitten niin kuin, ilmastoahdistuksen. Että tavallaan se olisi niin kuin jotenkin motivaation rinnalla semmoinen driveri. Mutta mä rupesin miettimään tässä, että mäkin olen tehnyt kaikenlaista aktivistihommaa joskus ja nykyäänkin tietysti nämä projektit on ehkä niin katsoa silleen niin aktivismiksi. Erityisesti nuo Ukrainaan liittyvät hommat, mitä tässä viime aikoina on ollut. Mutta mä olen pohtinut sitä, että mulla ei ole ikinä ollut, mä en ole ikinä kokenut minkäänlaista ilmastoahdistusta. Mä en koe sitä, niin kuin, mä toivottavasti olen niin hirveän motivoitunut ja tämä on tärkeä, kun sun on, onks, jos ei ole ahdistunut, niin voiko olla oikea aktivisti? Mitä ahdistuu, että olet aktivisti? Janne, sä teet koko aika jotain. Sehän on niin kauhean olennaista. Mä en ehdi ahdistua. Ja sä teet asian hyväksi niin kuin jotain, että sulla on niin kuin sellainen olo, että sä kykenet omalla työlläsi pieneltä osalta vaikuttaa asioihin. Sehän on niinku ihan se olennainen asia, miksi mekin niinku tehdään, että sen sijaan että jäisi makaamaan ja ahdistumaan. Ja esimerkiksi just vaikka toimit, vaikka nuorilla on tosi paljon, sitä liittyy just siihen, että sulla ei vaikka vielä ole koulutusta, sä tiedät, että sun pitäisi olla siellä, ja sun pitäisi saada 5 vuotta olla siellä, tai 7 tai 10 vuotta just olla siellä paikoillaan, ja nämä asiat pitäisi nyt niinku ratkoa, niin sitten totta kai sä ahdistut siitä, että vittu, mitä mä nyt teen, että meneekö mä nyt sitten niin lukkojen tai opiskelee hetkeksi niin, että mä en voi tavallaan tehdä mitään konkreettisesti siellä mun kirjankaa tai tälleen. Että se on tosi hyvä, jos on jo semmoisessa asemassa, että pystyy niinku tehdä toimintaa. Niin, mä luulen, että se liittyy kans tavallaan tai silleen, että mäkin ja mun se ajatus oli silloin, että mä oon ihan väärässä paikassa, että mitä mä just täällä näet jotain Suomen verolakeja nyt päättään ja teen tällaista, kun on tää ympäristökriisi tässä. Just toi tunne siitä, että on ihan väärässä paikassa, eikä niinku, ei mitään toimijuutta sen ison jutun suhteen, minkä suhteen haluais, että sitä olisi. Mutta sitten niinku, mä itse asiassa ajattelen nykyään aika vähän ahdistuksen ja toivon käsitteiden kautta. Silloin vielä ilmastoveiviaikaa mä olin niinku hyvin kiinnittynyt siihen, että maailmanloppu tulee, jos näitä päästöjä saada tiettyyn prosenttimäärää leikattua tähän tiettyyn vuoteen mennessä. Mutta kun sehän ei ole silleen, vaan vuoden 2030 jälkeen, vuoden 2040 jälkeen, vuoden 2050 jälkeen. Ihan niinku, siis me kaikki Suomessa ihan varmasti ollaan vielä hyvissä kantimissa ja voidaan ehkä elää jossain määrin jotain ennustettavaa elämääkin, mutta aika niin kuin isolle joukolle ihmisiä jossain muualla ja sitten se tulee koko ajan lähemmäs niin kuin asiat alkaa olla huonommin. Että nämä ei ole semmoisia, tai mulle valkeni, että ei ole maailmanloppu eikä lopullista tuhoa eikä mitään dediksiä, vaan meidän pitää elää meidän tekojen seurausten kanssa nyt ja sitten. Ja sitten se niin kuin toimintamotivaatio lähtee siitä, että mä voin nyt vaikuttaa, mä voin silloin myöhemminkin vaikuttaa ja niin kuin yrittää saada tästä järjestelmästä sellaista, että se ei niin kuin tuhoaisi itse itseään. Ja just tämä ajattelu siitä, että asteen kymmenyksilläkin on väliä, kun niillä oikeasti on väliä. Ja sitten ehkä nykyään, mulla lähti vain ilmasto niin kuin kontekstista liikkeelle, mutta nykyään ajattelee niin kuin tosi kokonaisvaltaisesti koko sitä niin kuin tuotantokulutusjärjestelmää luonnosta ja maa-alasta, mikä on teollisessa käytössä, ja sitten just biodiversiteettikriisi ja sitten saastuminen ja kaikki nämä, mikä siihen liittyy. Mutta jotenkin, että niin minua kiinnostaa ehkä myös, että millainen käsite teille se toivo on tai kuinka tärkeä käsite se teille on, koska itse jotenkin mä ehkä kasvoin siitä yli. Mä en voi ajatella enää, että onko toivoa vai eikö ole toivoa, koska silleen sitten kun se joku tietty vuosi tulee ja se oli se, mihin mä olin kiinnittänyt sen mun toivon, niin sitten kaikki niin kuin loppuu, kun ei niin kuin lopu. Vaan meidän pitää olla täällä jatkuvasti ja sen jälkeenkin. Itse en tunne, sanoisin, ahdinkoa vaan enemmän sellaista surua sillä aina välillä. Mutta just, että eihän maailma loppu, mutta niin.
kun sanot, että on toinenlainen tietysti. Mä näen tässä niin kuin vaan niin kuin mahdollisuuksia. Mä en näe tässä niin kuin semmoista ahdinkoa tai surua niin kuin oikeastaan ollenkaan. Mä näen tässä vaan niin kuin mahdollisuuksia, mutta ehkä heittä siihen kysymyksen tähän väliin, että miten tämä niin voisi... Miten tämä voisi ehkä niin kuin muotoilla kysymykseksi, tai mikä se kysymyksen asettelu voisi olla, mutta esitän väitteen. Mulla sanotaan vaikka näin, että mun mielestä tällä hetkellä on oikein, että meillä keskustellaan ja mediassa itse asiassa Ukrainan tilanne on enemmän näkyvillä kuin ilmastonmuutoksen torjunta. Mun mielestä se on oikein tällä hetkellä, tässä just nyt. Mitä olette mieltä? Voiko perustella ensin, miksi on sun mielestä oikein? Meillä on menossa niin poikkeuksellinen tilanne Ukrainassa, että tämä hölmöily, mitä on nyt tapahtumassa, se pitää saada niin kuin loppumaan. Länsimaiden täytyy ottaa siihen niin kuin tosi voimakkaasti kantaa ja ilmastonmuutoshaaste säilyy siellä taustalla, joo, kyllä, mutta niin kuin pahimpana skenaariona tavallaan, mitä tästä voi niin kuin seurata, niin mä ehkä pitäisin sitä nyt tätä Ukrainan tilannetta Venäjän hallitsematonta toimintaa ehkä vielä vakavampana tässä niin kuin seuraavan 10 vuoden aikana. Ja se on vakavampi. Niin kuin, ja sitten toisaalta niin se, että miksi tämä nyt tietysti kiinnostaa, niin kuin, jollain tapaa kiinnostaa ihmisiä ja mediaa niin kuin enemmän, että se on ehkä niin kuin lähempänä meidän tontilla oleva asia. Ilmastonmuutoksen niin kuin konkretisointihan on pitkään ollut semmoinen, että puhutaan merenpinnan noususta senttimetreissä, kun itse asiassa pitäisi puhua niin kuin siitä, että ruoantuotannon haasteet niin kuin niillä alueilla, missä just homma vielä toimii, syntyy valtavia muuttoliikkeitä. Mutta se senttimetrit on vain helposti mitattavissa oleva asia, niin siltäkin on puhuttu siitä. Mä koen sen niin kuin vakava. Mä koen sen itse asiassa vakava. Onko se kyse sitten siitä, että paljon tällä hetkellä ihmisiä kuolee Ukrainassa, koska sitten kun vaikka tulvat levii nyt Italiassa, pahenee tai Saksassa, niin nekin on sitten Euroopassa, niin onko se meidän mittayksikkö ihmishenget vai tämä poliittinen järjestelmä? Ei mulla ollut mielessä ollenkaan niin lukumäärä, paljon ihmisiä kuolee. Mulla ei ajatellut tota ollenkaan. Onko sun sitten taustalla kanssa sellainen asia, että kun tilanne on niin vakava Ukrainassa, että se ikään kuin auttaa meitä katsomaan vähän toisella tavalla meidän omaa maata, meidän omaa multaa ja maata, ja että siellä on niin kuin tällainen lataus myös mukana sulla. Ehkä joo, ihan hyvä pointti. Ja mun mielestä, mikä olisi niin kuin kaikille hyvä tapa ajatella tätä Ukraina-tilannetta, ja ehkä ollen tapaa myös ilmastonmuutoshaastetta. Eli meillä on joku tällainen pitkällinen prosessi, jossa on erilaisia polkuja, miten tämä menee. Asioilla on tapana niin kuin päätyä sellaiseen tilanteeseen, kun niitä ajatellaan ja kuvitellaan. Ja esimerkki, miten tätä Ukrainan tilannetta pitäisi asettaa? Meidän pitäisi tosi paljon puhua jälleenrakentamisesta. Ei pelkästään Ukrainan jälleenrakentamisesta, vaan Venäjän jälleenrakentamisesta. Ruvetaan puhumaan siitä, koska kaikille on selvää, että jossain vaiheessa sota loppuu ja mitä sen jälkeen. Se on tosi olennainen juttu. Vaikka jos puhuttaisiin jälleenrakentamisesta paljon enemmän, mä väitän, että sota loppuu nopeammin. Siellähän iso koneistohan koko ajan pohtii jo sitä esimerkiksi Ukrainan jälleenrakentamista. Ja tavallaan niin kuin siellä vähän pinnan alla piilossa on kaikenlaista tekeillä. Ja se onkin aika hurja. Mä tein kerran tuommoisen ison TV-ohjelmakokonaisuuden, joka käsitteli Afganistanin jälleenrakentamista taiteen keinoin, että kuinka taiteilijat jälleenrakentaa omaa maatansa. Ja siinä kohtaa niin kuin
tutustuin tähän jälleenrakentamisen problematiikkaan niin kuin sodan jälkeisen maailman tai maan jälleenrakentamisen problematiikkaan. Ja nyt mä huomasin jossain, en muista mistä mä sen nyt luin, että oli joku kokous jossain, jossa koko aika niin kuin valmistaudutaan siihen jälleenrakennustyöhön. Ja siinä niin kuin sitten on monia tekijöitä, mutta sitten taiteilijatkin sitten yhtenä tekijänä siinä taide- ja kulttuurisiin jälleenrakentamisessa. Ja tärkeinäkin tekijöinä siis sillä tavalla, että se on niin kuin näkyvää. Ja näitä, kun sanot Janne sitä, että näitä mahdollisuuksia, niin pitää nähdä tietysti. Ja näette myös tärkeää, että kenelle mahdollisuuksia kanssa. Just tämä, että elätään ihmiskeskeisessä, nämä meidän perspektiivit. Että jos ajatte lajikatoa ja sellaista, että että rinnakkaan pitää tietysti kehittää uutta teknologiaa ja niitä mahdollisuuksia, mutta samalla niin kuin muuttaa niin kuin ajattelutavat ja semmoista sisäistä muutosta. Minulla tuli vaikka tuosta mieleen, että ehkä toi tuntuu vaikealta kysymykseltä itsellä, tosi binääri asettelu, että kumpi on pahempi. Tai niin, että se vaan kannustaa siihen, että me ajatellaan, että meillä on niin kuin monta kriisiä samaan aikaan ja niitä kaikki pitää niin pohdella myös mun mielestä yhtä urgentista tai silleen, niin kuin, niin samalla kunnioituksella niin sitä kaikkea elämää kohtaan niin sit, ja sitten tavallaan ja siitä asemasta missä on, niin sitten toimii niin, tai se joo, ei välttämättä ehkä just harjoita kehoa semmoiseen ajatteluun, missä niin kuin, ei tulisi uudelleen tämmöisiä tilanteita, jossa just valitaan, että kumpi on pahempi tai kumpi parempi tai näin. Mutta toki silleen, just vaikka omaan ajatteluun, totta kai vaikuttaa se, että kun niin kuin lukee ja näkee videoita, kuvia ja niin kuin kaikesta siitä kärsimyksestä ja kuolemasta, mitä niin kuin tällä hetkellä tapahtuu jo niin kuin kaikkea muualla kuin täällä niin kuin Suomessa ja niin kuin Euroopassa, vaikka täällä missä sitä on, niin, sit, niin totta kai se niin kuin voi ottaa tilaa kanssa ja just tuoda sitä ahdinkoa ja sulua tai varsinkin just sen, että ottaa myös aikaa silleen, että syvää sitä, jos ei ole tilaisuutta, että pystyy toimimaan sen eteen. Jännä just ajattelee sitä, että ajattelee näitä eri lajeja, niin ihmishenki on tietysti tosi arvokas. Viime viikolla, kun täällä Pietarsaaressa, kun oli linnunpönttöjä, niin ajattelin taas, kun tulee aina meidän kissoja, niin on linnun lailla. Poikasi, joo. Ja sitten ei tykkää kissoista, että voisiko olla kello tai jotain. Että se pelottaa sitä lintoa. Ja sitten päivän myöhemmin oli orava ottamassa poikapokkaa. Orava oli kans kellossa. Joo. Ja sitten rupeaa ajattelemaan just nämä lajit, että joo. Luonnossahan tapahtuu elämän arvo eri lailla. Mutta tästä toivosta, mä haluaisin palata siihen, mitä mä sanoin Jannelle, tai kysymys Jannelle. Niin nyt kun mä tässä olen miettinyt, niin että musta tuntuu, että toden totta, että tämä Ukraina-sota on kirkastanut jotain meidän suhteesta meidän omaan, niin kuin mä sanoin, maahan ja multaan ja niin kuin, omavaraisuuteen esimerkiksi. Siihen se on selvästi vaikuttanut tähän keskusteluun omavaraisuudesta ja miten niin kuin, hieno asia se on ja siihen voi sitten niin kuin sitä voi sitten niin kuin jatkaa sitä omavaraisuuskeskustelua niin kuin tällä luomutuotantokeskustelulla ja kaikille, että niin kauheita kuin, mä muistan jo, että mä ajattelin, että niin kauheita kuin tämä on, niin Putin on tehnyt meille sen palveluksen, että meidän suhde maahan, omaan maahan on kirkastunut siis ja viljelyyn ja omavaraisuuteen. Toi on itse asiassa se, mitä mä ajattelin, että mä vastaan sulle siihen sun kysymykseen siitä, että
tai jos on nyt tämmöinen, että mikä kriisi on niin kuin vakavampi, niin omassa poliittisessa työssä mä oon koittanut sanottaa sitä, niin kuin olla pragmaatikko ja sanottaa sitä silleen, että okei, nyt kun meillä on niin kirkastunut se, että Suomeen tulee esimerkiksi hirveästi, on tullut puuta ja lannoitteita, me ollaan käytetty energiapuuta ja sitten niin kuin lannoitteita sekä metsätalouteen että maatalouteen, niin ja muutenkin niin kuin energiaa, kaasua, niin nyt tässä niin kuin kaksi kertaa yhden iskulla, että irti niistä muutenkin vahingollisista kemiallisista lannoitteista ja opetellaan viljelemään sitä maata silleen, että se on tuottavampaa, silleen, että se pysyy se maa tuottavampana niin kuin pidempää, koska näkee mielestä lannoitteita köyhdyttää se maa, se on lyhytjänteistä toimintaa. Ja sitten samalla voidaan niin kuin ottaa kantaa siihen konfliktiin tai siihen Venäjän niin kuin hyökkäykseen sinne Ukrainaan, mutta on ehkä sitten silleen, johtuu siitä, että minkälaisessa asemassa itse on. Tai mun henkkotreaktio siihen Venäjän hyökkäykseen oli siis silleen, kun mä olin monta kuukautta tähän lamaantunut ja mä en pystynyt ajattelemaan yhtään mitään muuta. Mä en ajatellut ympäristökriisiä silloin, niin sitten mä olin niin kuin myös sitä, niin kuin mulle kirkastui, että jos mä ajattelin, että mun päähän ei mahu enää mun loppuelämän aikana mitään kuin ympäristökriisiä ja se on se konteksti, missä mä toimin, niin sitten nyt tämmöinen hyökkäys saa mut näin tollalta. Niin, ja totta kai tämä tilanne on niin kuin sama kaikille muillekin tai isolle osalle muitakin. Et totta kai tämmöisiä niin kuin äkillisiä, väkivaltaisia tapahtumia, niin ne menee sinne kiilaan etusijalle. Mutta mulle se ei ole normatiivinen kysymys, vaan se on fakta. Silleen meidän päät toimii. Ja sitten meidän pitää, niin kuin sä sanoit, niin jotenkin opetella elää sellaisessa todellisuudessa, että näitä kriisejä on päällekkäin. Ja meidän pitää pystyä niin kuin just sillä tavalla niin kuin vastaamaan samoilla toimilla useampaan kriisiin. Vaikka nyt tämä, että sit, Suomessa vaikka meidän edellisen hallituksen niin kuin budjettisäännöt meni ja huusiksi ja rupesikin käymään kaikille, että annetaan aseita sinne Ukrainaan. Annetaan myös muuta apua Ukrainaan, mutta annetaan, tai niin kuin laitetaan myös omaa niin kuin velkarahaa siihen, että päästään äkkiä irti näistä venäläisistä fossiilista polttoaineista. Niin se niin kuin avaa sellaisia poliittisia lukkoja tässä niin kuin poliittisessa todellisuudessa, missä itse elää. Et kun asiat on niin kuin teknistä taloudellisesti ollut mahdollisia jo pitkään, mutta ei ole sitten ollut jotain budjettivaltaa tehdä jotain juttuja. Niin sitten jotenkin tämmöinen näkökulma, että se on tosi luonnollista, että järkyttyy jostain äkillisestä kriisistä hetkeksi, mutta ei saa, että meillä ei ole niin kuin varaa tai me ei voida niin kuin taatella, vaan toi kriisi kestää vielä vaikka 5 vuotta. Ja meillä ei ole 5 vuotta olla silleen, että nyt lähinnä valmistetaan ja hommataan niitä aseet sinne Ukrainaan, koska ne aseetkin ja sotateollisuus, kun se sota, se tuottaa ihan pirusti lisää taas päästöjä. Ja me pitää niin kuin se taas sit ottaa huomioon tässä ympäristökriisin torjunnassa. Ja sitten mikä sodan jälkeen? Puhut siitä, että pitäisi olla niin suunnitelmia. Puhuu enemmän, niin sota todennäköisesti loppuu. Mutta samaan tapaan kuin Trump Yhdysvaltain presidenttinä oli kokeilu, mistä opittiin jotain, mutta vähän silleen niin kuin nurinkurisesti ehkä, niin semmoinen kokeilu ei ehkä, kokeilu ei mielellään enää uudestaan, niin samaan tapaan me ollaan menty kriisistä toiseen. Korona, Ukraina, sitä voisi kokeilu, jos opitaan jotain, mutta ei ehkä mielellään uudestaan. Se mikä on niin kuin jännä homma, mitä koronasta ja osittain oikeastaan Ukrainastakin on Suomessa ja koko EU oppinut, että, tai se on niin kuin näyttänyt, että jos niin kuin, Keski-Eurooppa hankkiutuu ennennäkemätöntä vauhtia eroon fossiilisista tuontipolttoaineista. Miksi sitä tehty aikaisemmin? Sillä siihen piti tulla tällainen hölmö kokeilu, että se onnistui. Se osoittaa sen, että kyllä se onnistuu, jos vaan löytyy se poliittinen tahto. Ei ole niitä teknis-taloudellisia esteitä. Jos on niitä ideoita, mä ajattelen just sitä, mikä sodan jälkeen. Mä kuulin joskus joku ehdotus siitä, että armeijat metsittämään Saharaan. Että tulevaisuudessa, jos sodat loppuisivat, niin on niitä armeijoita, että voisi tehdä jotain muuta kuin sotia. Ja kun nähdään nyt esimerkiksi Pohjois-Italiassa sitä katastrofia, että armeijan sisälle tapahtuu luultavasti myös
asenne muutosta pikkuhiljaa. Niin on siinä säännöllisesti puhetta, että mitä, minkälainen vaikka suomalaisen armeijakoulutuksen pitäisi olla ja mitä niiden tyyppien pitäisi opetella siellä tekee. Vain ei varmastikaan nykytilanteessa voida luopua jostain aseenkäyttö niin kuin taitojen opettelemista. Mietin itsekin, että pitäisikö mennä käymään armeijaa, että jos tänne hyökätään, niin sitten mä haluan niin kuin, pystyä puolustamaan. Mutta ei se ole niin kuin ainoa juttu. Jos puhutaan kokonaisturvallisuudesta, niin ei ne kriisit ole pelkästään sotia, vaan siis varmaan jotain tulvamudan raivaamista ja jotain niin kuin, tällaista muuta kriisinhallintaa. Ja sitten vaikka jotain, että miten saadaan ihmiset turvallisesti joltain alueelta toiselle ja niin kuin kaikkea tällaista. Niin kyllä tosikin on uudelleen ajattelemisen paikka silleen. Ja sitten koko tämä ekologinen jälleenrakentaminen, että mitä se niinku tarkoittaa, että me korjataan rikkinäisiä ekosysteemejä, niin on konkreettinen esimerkki vaikka, että jos sä oot ohittanut jonkun suon, että sä saat sieltä kaivettua turvetta, niin ne ajat pitää kaivaa umpeen. Siinä on konkreettista fyysistä työtä, että sen voi tehdä kaivinkoneella tai vaikka Lapiolla. Mutta että Pohjois-Karjalassa, missä mä oon, niin siellä tehdään niinku samat tyypit, jotka on itse asiassa saanut elantonsa silloin joskus, niin kun on ollut tämä ojittamisbuumi, niin ne on kerran kaivannut ne suot auki ja nyt ne kaivaa ne kiinni. Ja siis... Ennallistaa. Niin, ennallistaa. Se on just jännä, jos puhutaan biodiversiteetistä ja sellaista, niin kun ollaan kaupungissa, niin muistaakseni mä luin joskus, että suurkaupungissa voi olla suurempi jopa biodiversiteetti lähellä tällaista puistoa. Jos verrataan niin joku Pohjanmaan, mistä mä kotoisin. Maatalous, niin ympäristö, jossa on puhtaat pellot ja niitä. Just. Ja tietyissä tapauksissa. Joo. Että kaupungissa on paljon elämää. No kaupungeissa tietysti se... Olen miettinyt, että voiko olla kestävää kaupunkia, kun kaupunki on sellainen, joka ei itse tuota tarvitsemia aineita, vaan ne tuotetaan muualle ja tuodaan sinne. Ja sitten se ei myöskään itse käsittele jätteitä, vaan nekin viedään jonnekin muualle ja sitten käsitellään siellä. Mutta kyllä, mitä me ollaan puhuttu vaikka tuolla valtuustoryhmässä, niin me ollaan sen takia siellä, että me yritetään niin kuin keksiä ja rakentaa kestävää urbaania elämäntapaa. Just vaikka sille, että lisää vihreätä ja säästetään ne metsät ja sitten enemmän tämmöistä niin kuin kierrättämiseen perustuvaa, enemmän niin kuin sen kaupungin sisäistä semmoista aineenvaihduntaa, että kaupunki voisi olla myös niin kuin omavaraisempi tai silleen, eikä niin riippuvainen siitä, että vedetään just puhtaiksi pellot Pohjanmaalle ja sitten sieltä niin kuin teollisessa mistä kaavassa. Niin joo, se on homma kaupunki logistisesti helppo, josta aiheutuu monia hyviä asioita, esimerkiksi siis kaupungissa asuva tyypillinen ihminen, niin se kuluttaa tosi paljon vähemmän energiaa kuin keskimäärin maaseudulla asuvia. Paitsi jos ottaa mukaan ne sen niiden kuluttamien tuotteiden aiheuttavat energiapäästöt. No, mutta sehän... Se on niin kuin laskennallinen kysymys. Mm. Et kaupungissa se, niin kuin sä sanoit, nimenomaan logistiikka ja liikenne on se, missä sä säästät kaikista eniten kaupunkilaiseen elämäntapaan. Kuuluu sellainen kuluttaminen. Sehän on tutkittu, että kaupungissa kulutetaan. Se perustuu siihen, että täällä on kivaa, että sä... Kiva käydä shoppailemaan. Niin, shoppailet tai sitten ne palvelut, joista sanotaan, että näissä ei päästä, mutta onhan niissä päästä. Mutta onko se enemmän niin kuin yksilöriippuvainen asia? Kyllä siis toi, kun mä oon tuosta älyttömästä kuluttamisesta sitä mieltä, siis että meillähän on ollut homma pelannut niin kuin... Tämä on niin kuin yksi lähtökohta, että ehkä ollut tiket töissä jollain tapaa, niin kuin, että jos rumasti haluaa sanoa, niin viimeiset 100 vuotta meininki on ollut se, että me pumpataan maankuoresta mineraaleja, valmistetaan niistä kaikenlaisia tuotteita ja 95% niistä tuotteista on semmoisia, mitä me oikeasti tarvitaan. Ja sitten niitä tuolta kauppakeskuksessa niin kärräillään kotiin sun muodata. Niin. Mutta se on mainio, että on niin kuin tullut tämmöisiä kuluttamattomuuden trendejä. Mä en muista, milloin mä oon käynyt kauppakeskuksessa viimeksi. Mä harrastan sitä, mä yritän ostaa mahdollisimman vähän. Mä pengon aina niin kun, jos mä tarvii jotain, niin pengon sen pajalta. Pengon sen pajalta ja mitä se tarkoittaa? Mutta
Mutta tämäkin ihan samalla tavalla, että minulla on 44 varasto, josta mä maksan, lämmitetty varasto, josta mä maksan vuokraa koko ajan. Ja se on ollut mulla ehkä 15 vuotta ja se on aivan täysmateriaalia. Nyt mä haluan päästä siitä eroon. Ei, ei kannata, siellä on hyvää tavaraa. No, no se on just se, että se on täynnä mahdollisuuksia. Mutta kun mä koko ajan niin maksan niistä neliöistä ja siitä lämmitetystä tilasta, niin tavallaan, että vaikka ne materiaalit on mulle ilmaisia, mutta se, esimerkiksi se lämmityshän ei ole ilmaista. Ja että tavallaan, että jos mä haluan toimia niin kuin ekologisesti ja kestävästi, niin mulla ei pitäisi olla sitä varastoa. Vaikka sieltä sitten mä hyödynnän niitä tavaroita hirveästi. Mutta silti mä ajattelen, että tämä on niinku tuhlausta, että mulla on se varasto. Tämä on yksi problematiikka, mitä mä oon kanssa pohtinut niin pitkään. Mun varasto on pikkusen ison, pikkusen erilainen. Kolme asiaa tässä niin tulee pohdittua, kun on tällainen puuhapaja, että rakentelee kaikki. Okei, siellä on sitä hyödyllistä tavaraa, kaikenlaista elektroniikkakomponentteja, sähkömekaniikkaa, moottoreita, kaikenlaista työkaluja. Sitten sitä niin kuin on siellä. Ja sitten okei, se maksaa se niiden varastoon, mutta sitten on myös se homma, että tässä on logistinen homma, että jos tarvii vaikka pussillisen tietyn kokosta kulmarautta esimerkiksi. Ne maksaa rautakaupassa euron kappale. No niitä on siellä, mutta sitten kun mä tarviin sen tiettynä hetkenä, niin löydänkö mä sen sieltä vai en? Ja sitten kun mä siivoon sitä ajan, niin sitten silleen, että okei, nyt tässä on näitä tuppeja, tai tämmöisiä M6-pultteja pitkiä tämmöisiä, tällaista. Niin se, että kun mä siivoon sitä, heitänkö mä näin niin kuin menemään, vienkö ne sorttiasemalle, ja sitten kun mä tarviin sen, mä tarvitsen 3 vuoden päästä, mä tarvitsen 5 sellaista, niin säilönkö mä niitä siellä vai menenkö mä sitten vaan kauppaan hakemaan sen? Tämä on se puntarointi, mitä pitää tehdä. Ja tähän mennessä nyt mä oon vähän niin kuin välimalli. Että kaikki semmoinen, niin kuin, yritän silleen, että vähän semmoinen, niin kuin, mulla on toinen systeemi, on tämmöinen three pile system. Tämmöisen mä oon niin kuin kehittänyt, ja tämä on englanninkielinen sen takia, että autoin yhtä mun kaveri joskus, jolla oli semmoinen tosi paha hoarding ongelma, että sitä tavaraa oli niin kuin satoja neliöitä. 3 pinnan systeemi. 1 pinna on se, mikä pidät, 1 pinna on se, mikä lähtee sorttiasemalle, ja 1 pinna on se, missä on sellaista hyödystä, mitä viitti vielä sorttiasemalle, mutta sitten niin kuin isolla vaivalla listataan torin myytävästä. Tavallaan ei siitä maailmasta lopu, sitä kyllä niin kuin saa kaikille kuinka paljon, mutta tämä säilyttäminen itse asiassa on hyvä pointti. Erityisesti jos on tällainen puuhakas yksilö, että rakentelee kaikkea, onko se helpompi sitten vaan mennä niin kuin säilöä sitä paljon vielä tilaa? Se säilyttäminen on loppuun, se on kallista. Vai tarvitset sitä, niin menet rautakauppaan haet. Yhdessä omistaminen, että tarvitsetko omistaa niin kuin kaiken. Sehän on hienoa esimerkiksi kirjastossa, niin Oodissa vissiin saa lainata kaikenlaista työkaluja. Ompelukoneita, mitä ikinä. Se on niin, kirjastot on niin hyvä juttu. Se on siis Suomessa ihan Ville Kameralle, mä sanoin, parhaimpia asioita kirjastot. Kun tulee toisen kaupunkiin, niin jos ei halua kuluta täällä kaupassa, niin just kirjasto on sellainen. Hyvä paikka. Mutta isoja, että jos mä teen, kun mä on silloin tällöin teen aina sen, mikä se nyt on tällä ilmasto, semmoinen, mä täytän monta neliöä, missä mä asun, mitä kulkuneuvoa käytän, ynnä muuta, niin siinä niin kun isoimmat miinuspisteet mulla tulee asumisesta. Ja mähän en edes uskalla laittaa sitä mun varastoneliöitä siihen. Jos mä laittaisin mun varastoneliöitä, niin mä olisin ihan katastrofityyppi. Että isoja kysymyksiä. Ja toinen iso kysymys on sitten, että missä niitä teoksia säilytetään. Tai kaikille taiteilijoille ja museoille kanssa iso ongelma, että mitä taidetta kannattaa yleensä säilyttää. Ja mielestä taidetta tehdä, jotta siitä ei välttämättä jää hirveästi. Niin. Ja kun osat mun töistä on semmosia, että ne katoaa sitten saman tien, ja osat on semmosia, mitkä ei katoa, ja nyt mä oon niin kuin alkanut purkaa niitä ja pistää niitä menee. Ja
ja sanon haikeasti goodbye. Mm. Ja olen päättänyt, että vaan muutaman työn säilytän. Onneksi niistä voi ottaa valokuvia. Niin, no, joo. Mutta tanssihan on hyvä päivämuoto silleen, immateriaalinen silleen. Se jää vaan sydämeen. Joo, ja keho. No joo, se on ollut kiva ajatella myös silleen niin kuin jotenkin tapahtumana niin kuin kaikenlaista taidetta. Mutta se voi myös olla joku maalaus vaikka. Mutta sitten sekin voi olla sellainen, että tai jotenkin, tai mä jäin miettimään tuolla toriin tai myytäväksi, niin sitten on hyvä tämmöinen tapa pitää olla, että aina antaa ilmaiseksi vaan kaiken eteenpäin, niin sitten sille pääsee myös eroon henkisesti. Niin, mutta sitten joku, joka tulee katsoa sitä ihasta, niin että kohtaan, aina mä haluaisin, että tämä on mulla kotona, niin sitten voi olla, että sä saat sen. Mutta mulla on taas tavallaan niinku vastuu, kun se on niitä esimerkiksi muoviroinnasta tehty, niin mulla on niinku vastuu siitä, että mitä sille tapahtuu, jos mä annan sen pois, että mitä sille tapahtuu sen jälkeen. Et mulla on sellainen olo, että mä en halua antaa niitä sitten niinku pyörimään niinku roskana loppujen lopuksi jonnekin. Että mä haluan itse niinku tappaa ne, siis sillä, että mä puran ne ja lajittelen ja vien kierrätykseen metallit tonne, muovit tonne ja niin edelleen. Että mä en halua niinku jatkaa sitä säilytyksen taakkaa. Ja, et esimerkiksi hyvä opetus oli mulle, kun mä kerran tein semmoisista heijastimista semmoista luolaa ja sain yhdestä heijastin firmasta niitä heijastin niin kuin jämiä, mitä jää yli siitä varsinaisesta valmistamisesta. Ja sitten seuraavana vuonna mä halusin uudestaan, koska mä olin tekemässä lisää samantyyppistä teosta, niin ne sanoivat, että ei enää anna, että he on tehnyt tämmöisen ympäristölupaus tai mikäköhän se nyt oli nimeltään, että he tuhoaa oikealla tavalla kaikki heidän jämämateriaali, mitä siinä pikkutehtaassa syntyy, että he eivät voi antaa sitä, koska he ovat sitoutuneet asianmukaiseen kierrätykseen, että koska he eivät voi mennä, mä en voi mennä heille niin kuin takuuseen, että mihin mun teokset niin, päätyy, mihin se materiaali päätyy. No. Ja tämä oli niin kuin hyvä opetus mulle, että pitää sitoutua siihen materiaaliin ja sen kohtaloon. Aika kuluu. Mietin, ehkä pikkuhiljaa pitää tässä lopettaa, kun oli muita ohjelmaa. Mikä olisi yhteenveto? Kirjasta tarvitaan. Joo. Ja loppu Ukrainan sotaa. Joo. Joo. Joo, sovitaan niin. Ei ehditty ihan koko maailman pelasta nyt. Tämä on hyvä auto. Mutta oli kiva, että oli jutella teidän kanssa. Kuin myös. Ja pelastutti mua, kun puhutte niin paljon. Mua äidinkieli ruotsin ja välillä ei löytynyt tässä. Tämä oli kiva tutustua. Siis tosi kiva, musta oli ihan mahtava idea tolleen just tolleen kuplan ulkopuolelle ja random tyypit tykkää. Tai jotenkin olen tulossa Helsinkiin, niin samalla voin nähdä teitä. Musta oli niin hyvä idea. Rohkea. Tää Koi on tehnyt podcastia ennen, niin samalla voi tehdä suomeksi. Niin. Mutta kiitos tosi paljon. Kiitos itselle. Joo, jotain pientä vaan meille. Joo, tossa on tommonen. Uskia kirjepuoli. Mä tein viime vuonna tämmöinen julkaisu Sapmisenskelan, niin mä haastattelin saamelaisia, suomenruotsalaisia aktivisteja tai taiteilijoita. Tämä on nyt ruotsiksi, mutta... Joo, ihan hyvä. Sä oot kyllä aika aktiivinen henkilö. Kiitos. Kiitos. Kiitos tästä.